tilkku. Anteeksi. Että eikö teidän autossa toimi tilkku? Silloin kun käännetään, niin käytetään tilkkua. No itse asiassa minä voin tosta soittaa kyllä kytättää. Sulla on tietääkseni autossa vilkku. Mitä sä et käyttänyt? Niin, sä kun käännyt tuota, niin sä laitat vilkun päälle. Sulla ei ole vilkkua ollut. Silloin kun on ryhmittynyt kääntymispaikalla, niin ei tarvitse. Mut tiedät sä mitä? Kun mulla on tässä katon nauhoitus menossa koko ajan. Anna mennä. Niin tässä ei missään vaiheessa näyt sinun miehesi laittaa tai... Ei hyvänen. Kylläpä se on pinnakivi. No mitä sitten? Kato, mustakin valitetaan jatkuvasti, niin mulla on oikeus myös tehdä siitä. Ja kooli sitä meidän naapurin autoa. Tää jää kaikki onneksi todisteeksi. Voi hyvänen vaikka. Kyllä se on sitten tarkalleen asiat tähän. Tyttö. Mennä. Kato, kun mä sattumoisin asua tässä talossa, niin mä tiedän, että miten tää ajetaan. Näillä ihmisillä on vilkut, kun ne perkele kääntyy.